Joo, se rapsakaa pikku pakkasen tälle päivään teki 25 astetta tässä mäen päällä ja kotosalla oli 27 tuossa aamutuimaa. Nyt on varmaan nämä mikkiongelmatkin vähän aikaa ratkaistunut, että kokeillaan tämmöisellä setupilla tällä kertaa. Kaikkea muuta tuossa on jo kerännyt kokeillakin. Niin, viime kerralla taidettiin jäädä siihen, että öljy loppui kesken, kun oltiin tuolla laatikkoon niitä laittamassa. Ja siitä on taas viikko takana. Ja sitten sen jälkeen, kun maanantai vihdoin viimein koitti, niin kävin hakemassa öljyä 20 litraa ja vähän Bracklinia lisää. Ja sitten huuhtelin ja puhistin tuon ronkan tuosta ja laittoi sinnekin uudet hypoidit sisään. Ja tuon tosiaan laatikon puolen täytin silloin. Ja nyt on sitten tarkoituksena vuorossa, kun on nuo nostolaitteet, niin pistin silloin samalla siihen paikalle. Silloin aikahan kuvata oli siinä apukäsiä pikkusen paikan päällä, niin. Nyt tuohon tämän puolen ronkka aakin ja puretaan se ja korjataan nämä pois tieltä, nämä heiluvat pinnapultit. Semmonen se tupi tällä kertaa. Ja. Sitten kai sitä olisi renkkaittaa vaille, että vois käydä testiajolenkin hoitamassa siinä vaiheessa pois jaloista pyyrimästä ja kokeilla miten se tuo laatikko pellooti, velikö sille joutuu jotta tekemään. Mutta. Korjataan nyt tuo ensimmäisenä ja sitten pannaan ne renkaat kiinni ja käydään lenkki heittämässä. Nostolaitteeseen en vielä öljyä laita, että antaa tuon tulpa olla tuossa ja nuo säiliöön puuttua tuosta. Siinä on pikkuinen halakeama, niin pitää sekin korjata tuota. Se pasoo pikkuhiljaa öljykentälle tuolta näkyy, tuossilla on merkattu ympyrä siihen, niin siitä voi ottaa. Ja se kempatan kanssa nippuun tuosta ja maalatakin varmaan. Niin. Semmoset. Ruvetaanpa hommia. Ja kato, jos tuosta tuon purkamisesta olisi jotain näppärää hyvää kontenttia saisi sitten. No niin, nyt siinä on ronkan pääty irti tuolta se lähtö. Oli melko tiukassa, kun liimalla oli viimeksi pantu kiinni, niin joutui tekemään rälläkellä pikku-uraat siihen, mistä väänti tuota ruuvimeisselillä tai hakkasmeisselin väliin, että saa pollaltettua pihalle. Nyt katsois haettava sitten vanne tuolta pihalta sisälle ja puotettavaa sitten siihen tämän näistä pulteista kiinni, että sopi tuo mutteri aakittusta. Se on melko tiukassa. En muista, että paljonko siinä nyt on näitä oli, mutta kuiten niin. Ja on se tämmöisellä pikku lukituslevyllä tulta kiinni. Tuolla. Ei mitään. No niin, nytpä se olisi purettuna, tuommoinen se on. Eihän siinä. Mitkähän ne näistä nyt oli, mitä minä äsken hitsasin? Herra jumala. Taitaa olla nuo kaksi. Niin ei ne ollut, kun hitsaukset oli vaan revennyt irti tästä laipan pinnasta. Ja nyt tällä kertaa vähän esilämmitin ennen kuin hitsasin kiinni, niin eiköhän nuo nyt pysyy siinä. Tuossa Jonni aikko. Toivottavasti osuvat vaan keskellä, sittenhän sen näkee kun vanteen siihen pannoo paikalle. Ne on himpun verran väliät noihin reikiin, mutta ei se haittaa mitään. Kaikki osat on jo pesty. Tuota lukua ottamatta, että pitää se vielä jynssätä ja sitten tuo hammasratas on tulla kanssa vielä likaasena. Että ihan kohtuudella lähtivät irti. Eikä siinä prässillä paneeli pois ja pitää ruveta prässillä kassoamaan tämä toinen paketti takaisin. Panna yöksi tuohon liimat kuivumaan. Mulla ei tuossa jälleen huomasin puutteita työkaluvalikoimassa. 75 milli avvame olisi tarvinnut tähän ja pitää tuossa se special toolsi tehdä tuohon, jos ei tuossa satu jostain samanlain näin. Vaikka saisi, niin nyt varmaan kannattaa ruveta pikkuhiljaa tekemään omia työkaluja noihin sitten. Niin ei tarvitse aina soitella kaikkialle. Tai eipä siinä. Sitten ei muuta kassaan päin taas sisiin. Mäpä otan kuvan, kunhan mä oon saanut prässättyä nuo kiinni. Joo, sinne kun oli laatikon puolelle iskenyt ne pikkusen karjes, niin pannaan tuosta hammaslääkärin suosittelemaan hammastahnaa, niin ei pahene ongelma enempää. Siinä porukalla tolskatessa tosiaan unohtui kokonaan kuvata, että mitä kaikkea mukavaa siellä oli, mutta hampaasi oli iskenyt vähän karjesia. Nyt sitä sitten aiotaan estää tuolla litkulla sieltä, että ei se pahene enempää siitä. Ja eiköhän se vältä meille noin, niin jos joskus löytyy jostain uusia osia tuonne, ne pitää sitten vaihtua se pitkä akseli uutta ja ne hammasrattaat parsia siitä sitten samalla. No, ainakin ykkösvaihe pelloa, että
Kyllä tällä eteenpäin pääsee. Peruviekki on vaan niin saatanan kylmä tällä ulkona. On 24 astetta vielä pakkasta, niin tän on räpylät vetää kohta kätteen. Ei pysty millään ilvellä kuvaamaan samalla. Kerrotaanpa sitten sen jälkeen tuntemuksia. Joo, eilen tosiaan koeajon jälkeen pistettiin jo tuohon nuo lokasuojat paikalleen sun muuta jo tuohon. Ja tuon säiliö just äsken kävin tuossa hitchoamassa kondikseen, että nyt katse pitää ennen muolata ja odottaa, että se kuivui. Ja kaikki toimii, ei siinä. Seuraavaksi keskitytään tuohon moottoriin ja pitää sieltä öljyt laskea pihalle tuossa. Ja kahtois tuon kansinahan vaihtaa siihen ja laittais niitä suutin holkkia tiukemmin kiinni. Tai sitten vaihan vaan öljyt ja laitan nuo suutin holkit tiukemmin kiinni. Katsotaan tuossa, että ei sille nyt tuo kannen purulle varsinaisesti tai irti käyttöön asti tarvetta olla. Tiivistää nuo suutin holkit, niin se ei voi öljy nesteitä pihalle sieltä. Muutenhan tuo nyt pello. Ei siinä ole mitään niin kuten siinä varmaan videolla näkyykin, niin melko kuumanahan se tuo kone käypi, että pitää jotain ruveta kehittelemään silleen, että saa polttoaine oikeaan aikaan tuonne moottoriin, ettei se rupea lämpeämään niin paljon. Tai ei tekisi lämpöä niin paljon niin kuin sillä, että kun ruiskutusaika on liian pitkä. Mutta katsotaan, mitä sille keksii. Se vuotisi 2 tonnia rahaa, että sitä sen ongelman selättäisi. Ei siinä. Pistäkäähän kommenttia, kiskastaanko tuosta suomupinta nätiksi hiomakoneella, otetaan vaan tuosta päältä pikkusen lastua poikki, niin se tuo kilpailunumero irrottama muolipinta ei paista silmiin niin pahasti tuosta sitten, mitä tulet tekisi. Joo, eilen käytiin tosiaan testi ajamassa tuolta vähän tuossa ja totesin, että kyllä se tuo latikkopello, ei siinä ole mitään. Nyt mennään pykälät paremmin paikalleen kuin aiemmin ja aluevaihtaja toimii helvetin hyvin, että siinä ei ole kerrassaan minkäänlaista vikkaa ennen. 2. ja 3. välillä on sen sijaan pikkusen vielä meinaa korahella, mutta se varmaan johtuu siitä, että se nyt ei niin kuin, mitenkä sen sanoisi. Renkaat kun pyörii vielä, niin se ei siirry tuossa synkrossa riitä vaan teho siihen, että se pyssäyttää se nopeuden siinä. Et sitten kun matalemmilla moottorikierroksilla vaihtaa, niin pello on ihan perkeleen hyvästi. Ei siinä on, se on meidän osalta vähän huono, kun se kiertää aika rajusti tuo kone. Niin. Mutta ei siinä. Kokeillaan omissa kisoissa, miten se pelloo nyt sitten noilla ominaisuuksillaan. Tämmönen tosiaan on. Pistäkäähän kalenteri ylös.
siinä. Tilaa kanava ja paina peukkua. Siinä. Ensi kertaa.